Kohta sä oot taas täällä. Eikä isä huomaa mitään, että sä olit hetken pois. Äidin kulta. Susta tulee niin kaunis. Niin kuin sä. Kiitos. Susta, musta ja Sebastianista tulee perhe. Enkä mä anna minkään estää sitä. Se ei ole raskaana. Ja se yritti kiristää multa lääkkeitä. Mun täytyy vaan keksiä, että miten mä saan ne sun isälle. Sitten mä tuun uudestaan raskaaksi. Sä lakkaat murehtimasta Mariannaa nyt heti. Nyt sä jätät mut rauhaan. Sä tiedät tasan tarkkaan, miten käy niille tyypeille, jotka tulee mun tielle. Mikäs sut vetää noin vakavaksi? Uskaltaiskohan tässä lähtee pikkuhiljaa lenkille? Kävelykin sujuu jo. Ehkä. Mikä se oikein nyppii? Ärsyttävää, kun tietää, että jotain hämärää on meneillään. Mistä sä oikein puhut? Et kai vaan Mariannasta. Ei, tää on ihan toinen juttu. Mikä? Mä en halua juoruta. Mä hoidan sen. Sori nyt vaan, mut kuuluuko se sulle? Olisit kyse Mariannasta tai jostain ihan muusta? No sen verran, että mun on pakko jotain tehdä. No, jos sä tuut siitä paremmalle tuulelle. Mä lupaan. Onks Sergei kotona? Ei oo. Se lähti käymään kaupassa. Eikä varmaan tuu hetkeen takaisin. Hyvä. No mitäs nyt? Faija ja Oliver on ihan täpinöissään tosta vauvasta. No onko se joku ihme? Ei. Koska ne ei tiedä, että sä sait keskenmenon. Siis mitä ihmettä sä Mä selität? kuulin, kun sä puhuit tolle peilille. Ja sä lähet nyt mun mukaan. Ja kerrot totuuden Faijalle. Kun sä kerrot Faijalle, että mitään vauvaa ei ole. Tai sit mä teen sen. No, kukaan ei kerro kenellekään yhtään mitään. Ja sä jätät mut rauhaan. En. Niin kauan kun sä aiot huumata mun Faijan ja hankkiutuu uudestaan raskaaksi. Mä kuulin ihan kaiken. Mistä sä edes tiesit, että tuon peilin takana on huone? Sergei näytti se mulle joskus. Ja just mun setä on syy siihen, että mä en käske sun painua helvettiin suorinta tietä. Se välittää susta ihan oikeesti. Niin mäkin välitän siitä. Sitä on pikkusen vaikea uskoa. Mut Lari on myös sitä mieltä, että pohjimmilta sä oot hyvä tyyppi. No niin, mä haluaisinkin olla. Musta on jotain vialla. Sä oot sairas. Mutta nyt tää tilanne saatiin hallintaan ennen kuin sä aloit kidnappaamaan ketään. En mä halua kenellekään mitään pahaa. Haluan vaan mun vauvan takaisin. Tajun, että sulla on ollut vaikeeta. Ja siksi mä annan sulle mahdollisuuden. Tää kertois Sebastianille. Se tulee suuttua ihan kauheasti. No ihan varmasti. Mutta ehkä silläkin riittäisi vähän ymmärrystä, jos sä oot ihan rehellinen ja lupaat hankkia ammattiapua. No pitääks mun nyt heti sille kertoa? Eiks mä voi edes hetken miettiä mun sanoja? Tää tilanne on ihan hirveä. Okei. Saat vuorokauden.
sä oot jättänyt mut. Sä oot pilannut kaiken. Mitä mä voin mukaan enää tehdä? Keksi jotain ja äkkiä. Eli jos vaatii, että mä kerron sun isälle totuuden. Mä vihaan sua. Johanna. Tuu takaisin. Johanna. Moi. No, löysit se Oliverille jotain? On mulla jotain. Mitä se Lari halusi? Mites se? Kaikenlaista. Kerro nyt. Kato Marianna. No, mitäs sä jakselet? Sergei kertoi, että sä oot tullut vähän huonovointinen. No mä voi ihan hyvin. Kiitos kysymästä. Sulla taitaa olla jotain muutakin kerrottavaa, vai mitä? Noniin. Anna tulla vaan. Onko tässä jotain meneillään? On. Todellakin. Voinko mä puhua sun isän kanssa kaksi? On niin kiltti. Kaikki näköjään häätää mut pois tänään. Soita mulle heti, kun ootte jutellut. Okei. Enkä mäkään yhtään ymmärrä, että mistä tässä on nyt kyse. Kohta ymmärrät. Hei, me hoidetaan Elias sinne kadun kulmaan. Kiitti. No, mitäs sit tapahtuu? Mä vien sen Seurasaareen piknikille. Miksi Seurasaareen? Taisi vaan se kiva paikka, mutta... Siihen liittyy paljon hyviä muistoja. Elias on hoitanut mua hyvin. Nyt on sen vuoro saada pikku hemmottelua. Mitäs me sanotaan sillä? No kyllä me jotain keksitään. Okei. Mitä oot sä täpinöissäs jo? Joo. Ei lähtikää menee. Pääsen suihkuun ja sellaista. No, mut me lähdetään etsiä Elias saman tien. Joo, mä haluan, että se ehtii himaa. Täällä ei koskaan saa rauhassa. Hei, me tehdään just niin kuin sä haluut. Tää on teidän 2 päivä. Kiitti, Ida. Ei, siinähän sä oot. Joo, kiva nähdä teitäkin. Hei, hyvä kun törmättiin. Meillä olisi sulle eksittu. Ei kai mitään ikävää. Kyllä mä sanoisin, että päinvastoin. Kertokaa nyt, mitä tässä on meneillään? No ainoa, joka tässä menee mihinkään, on sinne Kastanienkadun kulmaan, missä on se kiska. Muistat sä? Muistan. Mut miksi? Älä kysele, vaan mene. Mulla ei nyt ole aikaa mihinkään arvotuksiin. No, tähän nyt kantsis olla. Faija tarvii mua kotona. Tää nyt on vähän tärkeä. Teet nyt niin kuin me sanotaan. Kerro nyt, mikä tää juttu on? No, en mä voi, Miten niin et voi? koska mä oon luvannut. Kenelle? Larille ääliö. Oliks pakko? Tää myös sanonut, että se meinaa osta kossu Eliakselle. Mitä Lari meinaa? Iida? Aikooks Lari kosiin mua? Eikö se oo siistiä? Mitä sä nyt vastaa?
Elias. Elias, avaa silmät. Et jätä mua. Mitä sanoit, kulta? Thank you.